täällä on Chica. Oh! Tää onko se Bonnie? Kumpi? Tää yksi on tässä. Ei ole täällä. Miten se ei voi olla tossa, jos se äsken lähti jonnekin? You are not gonna kill me, I know. Ah, se meni tohon takas. Tähän. Joku. Häh? Niin se meni. Mä näin. Vittu! Oi vittu! Mitä helvettiä? Vittu on oikeesti räikäri ihan helvetisti. Oi jumalauta. Mitä vittua? Ei jumalauta.